Oon Raito, valmis, laitaaks käyntiin? Näinkin. Toivon, että mä oon valmis. Ja. Tervetuloa puheena podcastiin ja tänään olisi tarkoitus puhua vähän nuorten ulkonäkö- ja suorituspaineista, varmaan sosiaalisesta mediasta, TikTokista, tubettamisesta ja muista vastaavista teemoista. Ja mä lasen tänne vieraaksi Fabian Ronkainen. Tervetuloa. Moro. Mä oon tosiaan sosiaalinen median vaikuttaja Fabian Ronkainen. Teen YouTube ja TikTokia pääosin ja tein siinä samalla töitä sen ohella yhä, että en ole ihan täyspäiväisesti vielä Suomen vaikuttaja. Joo, tuossa ennen kuin laitettiin rekki päälle, niin vähän, vähän tuossa puhuttiinkin, että miten, miten niin tykkäät itse määritellä itseäsi, mutta vois, vois mennä vähän ohi sun tavoitteisiin, että tosiaan sulla on, no YouTubessa mä oon huomannut, sulla on tosi vahvasti kasvanut kanava tässä viime aikoina ja teet ehkä, tai se, se minkä takia ehkä vähän itsekin kiinnostuin sun sisällössä, niin se niin kuin otat paljon muita ihmisiä sinne mukaan ja semmoisia haastatteluja ja niin rantaudut ihan kaduille kyselee asioita ja muita, niin mi, mitä ehkä tavoitteita tai mitä kulmia sä haet sun sisälläsi? No tosiaan mä teen semmoisia haasteluvideoita eri aiheista ja mun mielestä mä ajattelin, että on semmoista hauskaa kokeilla semmoista jotain niinku itselle tosi uutta. Et mä en ole sosiaalinen ihminen välttämättä. Mä tykkään, että mä oon introvertti, joka yrittää olla extrovertti. Niin se tasettaa itse semmoisia epämukavaa tilanteita. Se oli mullekin jo iso juttu, että menee vaan puhuu ihmisille. Ja mun mielestä oli lähtökohtaisesti mielenkiintoista puhua semmoisista aiheista, joista ei niin paljon puhuta niin missään somessa tai edes niin kavereiden kesken, että vaikka kehon tyypit on ollut aika iso niin osa sitä ja sitten vaikka rahan käyttö kaikkea tuommoista, että semmoiset aiheet, mistä ei puhuttaisi niin paljon, niin puhuttaisiin vähän avoimemmin myös sillä lähtökohtaisesti, että Menis vakadulle ja kysyisi niin kuin tosi kasuaalissa muodossa, vaikka milloin viime olet itkenyt, mitä mieltä olet tästä aiheesta, tästä aiheesta ja tuommoisia kysymyksiä. lähtökohtaisesti yleensä tuon erilaisia mielipiteitä esiin. Niin kuin, yritän itse olla neutraali niissä, vaikka tietysti kaikilla on oma mielipide kaikkeen, mutta muiden mielipiteiden haastan ja keskustelen niistä asioista. Joo. mistä sinun lähti toi sisällöntuotanto? Tai onko sinulla esimerkiksi ollut jotakin, että saat inspiroitunut jostain tietyistä muista kanavista? Tai mikä niin innosti ehkä alkuun sitten lähteä tekemään sisältöä? No mä oon aina niin kuin about 16-vuotias asti halunnut olla niin kuin et mä olin 20-19-vuotias, kun mä olin sillä että nyt pitää niinku oikeastaan aloittaa, ja haluaa saavuttaa sen. Mutta ehdottomasti isoin YouTuben suhteen varsinkin motivaattori on semmoinen amerikkalainen kanava, Jesse James West, tekee fitness-kontenttia tämmöistä, tosi urheilullista kontenttia. Se, se on ollut mulle tosi iso inspiraatio niin YouTuben suhteen varsinkin. Että sitä on tullut katsottua nuorempaan ihan sikana, ja nykyään se on niin kuin räjähtänyt, niin se on niin kuin inspiroinut muakin tekemään jotain ja pyrkimään olemaan parempi niin kuin vaikka somessa tai ihan missä olisi vaan. Joo, toi tuli tosta mieleen, kun sanoit just toi, että olet ehkä niinku introvertti, joka pyrkii olemaan ekstrovertti, niin ton on, on itse huomannut, että aika monet itse asiassa, jotka on sosiaalisessa mediassa aktiivisia, saattaa olla aika introvertteja. Tai monet on niinku myös itse ehkä sanonut sen, ja se on jännä. Ja mä ehkä, no ehkä itse sanoisin, että mä oon, onko se ambiventti, vai mikä se on se, niinku, mikä on siinä? Mä en, Vuor... mä en ole ihan varma. Sillä on joku, joku, joku oma termi kuitenkin, mutta et en missään nimessä ole niinku, mikään maailman extroverteja niinku itsekään sitten ehkä niin sosiaalinen media tarjoaa myös niin monella, tai niin uudenlaisia tapoja tuoda sitä omaa persoonaa ja, ja niin vuorovaikuttaa ihmisten kanssa sit kans niin eri tavalla kuin, kun sitten aikana, kun ei vielä ollut. Ää, sä tuon fitness, fitness jutun tuossa, onko Jesse James West? Joo. Joo. Ja sitten sulla, sullakin näkyy aika paljon tämmöisiä niinku treeniaiheisia, just treenivideoita ja muita, niin Uh, niin, mikä on, tai mitä sulle tämä niinku fitnessiä, ehkä tämmöinen uh, sis sisältönä tai sitten elämäntapana, mitä se niinku, meinaa ja mikä on ehkä sitten innoittanut sen pariin? No innoittanut sen pariin, mä ollut, mä aika lyhyt ja en välttämättä kauhean iso äijä, äijä nykyäänkään, mutta lapsena mä oon ollut tosi tosi lyhyt ja tosi pieni, niin kuin laiha. Ja mua kiinnostettiin paljon koulussa ja mä ajattelin, että jos mä oon käymään salilla, niin mä en voin puolustaa itseäni. Mä aloitin, oliko se luokan lopulla, aloin käymään salilla. Et mä huomasin tosi nopeasti niinku, tuloksia ja pystyin puolustamaan itseäni niin kiusaajia kohtaan. se on, niinku, ollut, oli vielä lukiossakin vähän, niinku, koska se jää päähän kuitenkin niinku, yläasteelta ja ala-asteet on kiusattu. Mutta se oli niinku, iso motivaattori aloittaa treenaamaan se itsepuolustus. Mutta nykyään se on ihan, ihan niinku, eri. Et nykyään se on niinku, haluaa olla siinä kondiksessa, haluaa näyttää niinku, oma keho, haluaa olla tyytyväinen siihen. Mutta toisten motivointi on myös iso osa sitä, että somessa varsinkin, Halutin aikoinaan niinku fitness pelkästään ja voival contentilla pelkästään, mutta se on nykyään ihan sellaista, voin suoraan sanoa, mutta just, että muiden motivointi nykyään ja se, että pääsee omaan tavoitteeseen, saa kehon kohdalla, olisi se niin isoin fitness-tavoite ehdottomasti. Mikä sun kysymys toinen kysymys oli? Mm, no, ei, toi oli ihan hyvä vastaus. Ja okay. lähinnä, just, et, ja, o, o, koetko sä, että se on enemmän semmoinen niin elämäntapajuttu vai on, onko sulle esimerkiksi jotain sit niin kuin ihan joko kilpailullisia tai jotakin niin numerisia tavoitteita siihen, että, että haluat saavuttaa niin kuin tiettyjä niin steppeja tai etappeja, vai onko se enemmän semmoinen elämäntapa juttu? Se on enemmän semmoinen elämäntapa juttu, että en mä halua, tai on tavoitteena mennä niin kisaamaan mihinkään. Et jos tuntuu luonnolliselta jossain vaiheessa, niin kyllä mä voin mennä vaikka lavalle esiintymään, mutta ei se ole niin kuin tavoite. Että osa se varmaan hauskaa, mutta just että elämäntapa, että viisi kertaa viikossa käy siellä syö terveellisesti ja tekee tuommoisia asioita, että pyrkii olemaan paras versio itsestä jollain tavalla. Ja se on niin kuin iso osa mun elämää. Joo, toihan on aika iso myös niin kuin Suomen genre, jos miettii. Ja, ja nyt ehkä, niin kuin, sä varmaan tiedät vielä paremmin, mutta on tullut myös vähän tämmöinen ehkä niin kuin uusi sukupolvi jossain määrin. Et mä, meillä taitaa olla ehkä neljä vuotta ikäroa, mä oon 26. Mä 22, joo, joo. Vuotta, joo. Mä, ehkä, mä, muistan silloin, kun itse oli lukiossa ja sen jälkeen, niin siis oli, silloin oli vielä nämä niin kuin nettifoorumit. Just niin kuin, no esimerkiksi pakkotoisto oli Suomessa semmoinen. Ja sitten oli jonkun verran oli videotuotantoa, mutta esimerkiksi just vaikka TikTokki ei ollut silloin vielä ollenkaan. Ja silloin oli tavallaan niin tietyt, tietyt niin vaikuttajat tai tietyt henkilöt, jotka teki niinku sitä sitä treenikontenttia, mutta nyt just kun menee vaikka johonkin TikTokkiin, niin sitten siellä huomaa, että täällä on tosi paljon tämmöisiä niin tyyppejä, kenestä mä en ole ikinä kuullut. Mm. Ja varmaan niin mua nuorempia tekee tosi paljon niinku treeniä, treenikontenttia. Niin mitä sä näkisit, on, miten toi niin ehkä skene, mitä sä oot siitä mieltä tai miten niin Suomessa, onko se niin iso juttu? tai fitness gene. Niin, tai sellainen niin vaikuttaja tai semmoinen, jotka tekee sisältöä sen ympärillä. No, en mä sano, että se on välttämättä iso juttu. Sitä voi tehdä niin matalalla kynnyksellä, koska siellä voi olla kuka vaan, mistä vaan, milloin vaan postaamassa, ihan mitä vaan. Ja se, että vaikka on näkyvyyttä, TikTokissa on iso juttu todellakin ja tärkeä juttu, mutta se, että vaikka on 10 tuottilaajaa, niin se ei mun mielestä välttämättä niin kuin korreloidu siihen oikeaan, niin kuin, että, sut vaikka, että sä niin kuin oot vaikuttaja vielä että TikTok on semmoinen alusta just, jos räjäytää TikTokia esimerkkinä, että vaikka sulla olisi 10 000 tilaajaa siellä, niin ei sillä välttämättä ole mitään väliä. Et vaik vaikka, mä oon tehnyt TikTokia pitkään, no nyt vähän räjähti TikTok-kanava just vähän aikaa sitten, mutta mä oon tehnyt TikTokia tosi pitkään ja vasta niinku tuntuu, että 20 tilaajassa tai seuraajassa TikTokissa alkoi niinku saamaan sitä näkyvyyttä ja niinku oikeasti, että ihmiset huomaa, että sä niinku TikTokkaa. Ja, 20 tonni. Niin siinä vaiheessa alkoi olla että kyllä totta kai jos sä teet tosi hyvää kontenttia ja sitä on kaikkea sun kontentti, niin totta kai tunnistaa tunnistetaan jo helpomminkin, Mut just, 20 000 musalot tuntuu. Jos, jos haluan numeroita alkaa miettimään, mä ainakin mietin koko ajan, niin tilasto ihan koko ajan katon niitä, niin siinä mielessä, että jos sulla on 10 000 seuraajaa, on se ihan huikea määrä ja se on ihan huikea saavutus ihan miltä tahansa alustalla, mutta se on vain, että TikTokissa ei ole sama asia kuin YouTubessa tai Instagramissa, että siinä mielessä se on ihan eri alusta loppujen lopuksi. Mutta tuo fitness-kene ylipäätään tuolla somessa, niin mun mielestä on tosi huikea, että niin kuin kuka vaan voi postata mitä vaan ihan niin tosi matalalla kynnyksellä fitness, fitness mitä haluaa. Ja mun se on motivoivaa, jos joku uskaltaa postata, koska ei kaikki uskalla postata. Et sellainen kynnyys, että siinäkin on semmoinen kynnys, että haluatko postaa oman kehoon. eli joku kommentoi vaikka mitä roskaa. Niin tosi, tosi, ilkeitäkin juttuja, mitä mä olen nähnyt. Mutta se on vain, että pitää olla semmoinen vastustus kaikkea tuommoista vastaa somessa ja niin netissä ylipäätään, jos haluaa tehdä somea täysillä. Mikä sulla on esimerkiksi näissä treenivideoista tai jos salilta postaa kontenttiin, niin mikä siinä on niin tausta-ajatuksena, että just, tai kun sulla on tähtäin niin päästä just tähän täyspäiväiseen vaikuttajuuteen, niin mikä, mikä sitten taas tuommoisessa sisällössä, mitä sä ehkä niin kuin pyrit sillä samaan aikaan? Ehdottomasti ihmisten motivointi varsinkin alkuun. Mä en nykyään tee, mä voin suoraan sanoa, taisin sanokin aikaisemmin, että mä en tee niin paljon fitness-kontenttia TikTokkiin enää, mutta YouTubeen mun tulee säännöllisesti aina treenivideoita sinne. Ja mun, just se, että ihmisten motivointi, koska se sisäisessä festissä tekee semmoista treenikontenttia ja se on motivoinut mua. Niin jos se voi motivoida mua, niin miksi mä en motivoida muita ihmisiä? Ja mun mielestä on huikeaa, että niinku, ihan vaan treenaamisen suhteen, niin kukaan vaan voi tehdä sitä, jos vaan haluaa aloittaa. Että tekosyyt on helppo keksiä minkä asian vaan suhteen, mutta just, että jos mä pystyn johonkin, niin miksi joku muu ei pysty vaikka treenaamaan tai urheilemaan niinku, niinku ihan omaksi ilokseen. Ei tarvitse välttämättä käydä salilla, mutta vaikka kävelyllä, sekin on jo huikeaa. Että se, että motivoi muita ja laittaa viestiä, että oot motivoinut mua aloittaa se on mun niin tosi iso saavutus ja se tuntuu tosi hyvältä niin munkin puolesta, vaikka se onkin tosi semmoista, välillä tuntuu, että siinä on jopa paineet, että niin kuin, tekee sitä kontenttia ja sitten ihmiset on sillä okei, okay, että tämä nyt oli huono video, sen tyylistä, se ei motivoi ketään, mutta silti niin kuin, tekee omaa juttunsa samalla, kun motivoi muita. Että sekin on iso osa sitä mun mielestä. Tuleeko muuten, sitten kun tekee tuon tyylisiä videoita, niin tuleeko paineita olla sit itse kovassa kunnossa Miten sä koet sen asian? Tai kun sullakin on, no vaikka paidattomiakin kuvia löytyy, ja niinku siis, mm. et niinku tuot myös sitä omaa kehollisuutta tai mm. fysiikkaa niinku myös esiin rohkeasti, niin tuleeko siitä sit paineita myös, että sitten niinku tuntuu, että täytyy sit olla sitäkin itsekin kunnossa, kun jakaa tätä niinku muille? Kyllä koen, että ehdottomasti vähän tulee vähintään. alku enemmän tietysti kun aloittaa, mutta nykyään mä oon tottunut siihen, että mä en todellakaan ole mikään isoin ja mä en todellakaan ole mikään lihaksikkaina ja mä en todellakaan mikään vahvin mutta se, et vertaa itsensä muihin, että eihän se auta mitään. Et siinä mielessä mä oon lopettanut sen aikaa kokonaan, mutta just se, että jos mä, tai mä ajattelen, että jos mä olisin paremmassa kunnossa, niin sillähän saisi vielä enemmän näkyvyyttä. Mutta ei sitä saa ajatella sillä tavalla, että pitää valomaan itsensä. Mutta totta kai on paineet, että jos mä, näytän vaikka, jos mä oon vaikka bulkilla, niin syö enemmän kaloreita, että näyttää, on niinku isompi ja saa massaa, niin se ei näytä niin kuin omasta mielestäni niin hyvältä, kun olisi vaikka laihutuskurssilla tai niin dietillä ja olisi alhaisemmissa rasvoissa. Niin totta kai niin itsellä on paineet, että haluaa näyttää koko ajan hyvältä ihan vaan myös sen somen takia. Että sekin on niin kuin tavallaan se, se, että mä uskon ehdottomasti, että somessa, jos on fitness fitnessvaikuttaja ja sä näytät hyvältä, sillä saa helposti näkyvi- lisää näkyvyyttä. Mutta se on taas myös, että ei se ole pelkästään ulkonäöstä. Sehän olisi tyhmää sanoa, että ulkonäö saa näkyvyyttä, mutta se on niin kuin etu. Niin kuin ihan mistä on asiassa ulkonäkö on etu loppujen lopuksi. Joo, toi on ihan siis fakta. Tai siis kyllähän sen mm. niin näkee ihan jos katsoo, että jos on kovas kunnossa tai no miehillä sekä naisilla mm. Ja ehkä naisilla on muutenkin, tai na... mä en tiedä, siis ehkä na naisilla vielä enemmän ehkä merkitsee se, mä en tiedä. Tai siis se niin kuin, just se ulkonäkö, että sitä voi käyttää mm. niin kuin, ikään kuin assettina sosiaalisessa mediassa. Tai siis semmoisen, mitä sen niin kuin hyödynnät. Mutta kyllä se miehilläkin itse asiassa on. Joo. Ja tota, Joo, just oli tämän, päivän teemana, oli vähän ajatus puhua tästä, että on, onko sitten tämmöisiä ehkä ulkonäkö- tai suorituspaineita, niin miten sä itse koet, kun sä oot vahvasti tässä niin sosiaalisen mediassa mukana ja saat varmaan myös jonkun verran viestejä ihmisiltä, oletan. Päivänä, niin, joo, niin, niin, M Miten sä koet, että onko tämä niin jotenkin, tai on Suome paljon paineita, jos puhutaan nuorista ihmisistä tänä päivänä? No se riippuu, mikä on niin kuin nuori loppujen lopuksi, mutta henkilökohtaisesti. Jos vaikka 15-25-vuotiaat. No, tietyn pisteen jälkeen en mä koe, että mä, no, omasta puolestani en mä koe, että mulla on niin kova paine, vaikka mä oon vielä Mutta Mut jos sä oot niinku just 5-25-vuotias, niin totta kai nuorempaa on vielä kovemmat paineet. Ja se, että muut on hyvässä kunnossa, vaikka esimerkiksi nämä just kehot, niin jos muut on hyvässä kunnossa, niin totta kai haluaa olla hyvässä kunnossa, kun ne on sillä että tämä näyttää hyvältä jonkun mielestä, ja tämä ei näytä hyvältä, mutta se ei nyt ole aika harvinaista muutenkin. Mutta se, että niinku kuvitella, että vaikka sun lempi kolme on fitness vaikuttaa, niin totta kai sä vertaat itseäsi niihin, koska sä oot sillä maailmalla iso, mä olla hyvässä kunnossa, vaikka sä ei yhtään mitään niistä loppujen lopuksi. Et se, että vertaa itseänsä, että ottaa paineet siitä, mitä muut näyttää, on tosi niinku huono asia mun mielestä. Mutta myös se voi olla hyvä asia, koska se voi motivoida sua. Niin jos sä oot vaikka ylipainoinen ja sä näet sun lempi vaikuttaa olemaan hyvässä kunnossa, niin ehdottomasti se motivoi sua, että säkin haluat olla hyvässä kunnossa. Ja mun mielestä olisi tyhmää sanoa, Miten mä sanon Mun mielestä olisi tyhmää sanoa, että se ei motivoisi omalla tavallaan, että jos joku on hyvässä kunnossa, koska sä voit saavuttaa sen myös, miksi sä et voi saavuttaa sitä. Et jos sä haluat olla loppujen lopuksi ihan mistä tahansa kehossa, sehän on ihan fine, kaikki saa olla mitä haluaa, kaikki saa tehdä mitä haluaa. Mutta jos sä haluat saavuttaa oma kehon, niin sekin on sustakin. Et jos haluat olla jotain suurta, että niin sä haluat olla jotain mahtavaa ihan mistä tahansa asiassa, niin kaikki on loppujen lopuksi sustakin. kiinni. Et ei siinä ole mitään väärää, chillaa ja ei käydä salilla tai urheilemaan ylipäätään. Mutta just, että jos haluaa elää pitkään, haluaa olla hyvässä kunnossa asioita, vaikka pinnallisia asioita, pinnallisia syitä, ihan mikä tahansa sun syy on, niin sä voit kuitenkin saavuttaa sen. Mutta just se, että kyllä ne paineet on aika kovat ja mä näen paljon Suomen vaikuttajia, jotka vastaa niihin kommentteihin, että tulee semmoista, että oot tosi, vaikka naisille esimerkkinä, että oot liian lihaksikas. Että sehän on tosi niin kuin outoa, että naisille kommentoidaan, että olet liian lihaksikas, että näytät mieheltä niin totta kai niillä on paineet omalla tavallaan, että on liian lihaksikas, vaikka tavoitteen on ollut lihaksikas. Ja niin kyllä ne vastaakin niin kommentteihin, että niissä näkee, että varsinkin nuoremmilla henkilöillä, että niihin vaikuttaa jo jonkun verran ne. Mutta mun mielestä jos vaan, mun mielestä paras lähtökohta että ei vaan vastaa niihin, niin kuin on omalla tasolla. Mutta nuoren näkökulmasta se on vähän vaikea olla voi olla vaikea. riippuu riippuu niin ihmisestä, että ottaako niitä tunteisi tai niin ne itteensä, ottaako ne itteensä, tuntemattomien kommentit varsinkin vai ei. Mutta just se, että loppujen lopuksi on tuntemattomia, ketkä vaikka antaa sulle niitä paineita, ketkä kommentoi outoa juttuja sulle, niin eihän niillä ole väliä. Onko semmoisen ihmisillä väliä loppujen lopuksi elämää? Mun mielestä ei. Et pitää olla kriittinen, pitää nähdä ne asiat tavallaan. No. Miten, jos mietit sitä aikaa, kun sä et vielä itse tehnyt aktiivista sisältöä, ja koska suurin osa ihmisistä hän on tällaisia, että ne ei hirveästi itse postaa mitään, mutta ne kuitenkin katsoo jossain TikTokissa tai YouTubessa tai Instagramissa on niin satoja tuhansia suomalaisia, jotka päivittäin niin kuitenkin katsoo niitä julkaisuja ja tavallaan imee sitä vaikutetta, mitä sieltä tulee. Mm. Niin vaikka itse niin sitä aikaa, että silloin kun vielä itse ei ollut esillä, niin tuliko semmoinen, kun katso muita, että siitä jotenkin semmoinen, että ei vitsi, että munkin pitää niin kuin, uh, ehkä niin kuin tulla esille tai sit sa saada jotakin näitä juttuja, mistä nämä muut nyt täällä kertoo, jos on vaikka joku helvetin kovas kunnossa tai joku tekee vaikka jotain musaa ja sitten lähtee niinku suosituksi, niin muistatko sä vaikka itse, että tuliko silloin sellaisia tuntemuksia, että olisi niinku jotenkin paine itsekin saavuttaa jotain niinku vaikka somessa tai niinku ylipäänsä, mutta somehan on se kanava nykyään, mm. mistä niinku saadaan noita vaikutteet Kyllä tuli heti mieleen jotain, että joskus lukiossa, tiedätkö, on ollut auttanut treenaamaan about siinä aikoina. Niin yhden nykyisen kaverin Janne Romppasen ig niin ei on semmoinen mua tuplasti isompi nykyään. Varmaan oli silloinkin, niin totta kai se oli lailla, että haluan näyttää tuolta, haluan olla noin lihaksikas sen tyylistä, haluan, että mulla on noin paljon seuraajia esimerkkinä. Ja en mä sanoisi, että se oli mulle, no tuohan se paineita, että sä haluat näyttää hyvältä, mutta mua se enemmän motivoi, että joku on hyvässä kunnossa. Niin kuin jopa silloin, koska mä oon niin pitkään treenannut, vaikka mä en kauhean vanha, ja mun mielestä että treenaaminen tuo sitä mindsettiä ja kehittää sitä mindsettiä oikeaan suuntaan. Että se on motivoinut mua enemmän kuin mitään muuta. että en mäkin ollut sillä lailla, että toi on mua paremmassa kunnossa käyttää steroideja, että mä en voi saavuttaa tuota. Vaan mä olen sillä lailla, että toi on niin kuin saavutettavissa. Miksi mä en voi saavuttaa sitä, jos se voi saavuttaa sen. Et se enemmän mun mielestä ehdottomasti motivoi. Ja se riippuu loppujen lopuksi vaan omasta, miten ajattelee kaikki asiat. Et jos se näet negatiivisen, onhan ne negatiivisia. Mutta jos se näet ne positiivisen, niin se on positiivisia. Et kyllä mä ymmärrän ehdottomasti, että tulee semmoisia paineita, mutta enemmän mä itse näen sen yleensä motivoivana. Tietysti on semmoisia, että ei näe niitä motivoivana ollenkaan, mutta se vaihtelee niin paljon päivästäkin. Et, mutta kyllä mä, niin mitä mä sanoisin? Mä en viti sanoa sillä Kyllä mä sanoisin, että mä ymmärrän sen, mutta tavallaan mä en myöskään ymmärrä enää, kun se on niin kauan kuin miettinyt samalla tavalla, koska tein treenannut niin pitkään. Mutta just some, some, on hyvä esimerkki, että kun ei ole tehnyt somea ennen, niin katsoo vaikka, että muulla on paljon seuraajia niin miten pääsis vaikka itse siihen määrään. Siitä tulee semmoinen fiilis, että pitää tehdä jotain paremmin itse ja niin kuin vertaa siinä tilanteessa sitten, että et saisi enemmän näkyvyyttä. Vaikka Instagramissa, että on itsellä sata seuraajaa ja muilla on tuhat seuraajaa, vaikka ollaan saman ikäisiä. Ollaan samassa koulussa, niin kuin se on semmoinen asia, mikä tuo paineita. Että muut on suositumpia kuin itse on. Itse on niin kuin Fabian vaan ja muut on jotain niin kuin suosittuja, vaikka me ollaan samanlaisia ihmisiä. Et se tuo mun mielestä ehdottomasti paineita. Nykyäänkin voi tuoda jopa, että en ole tarpeeksi hyvä tekee somea esim vaikka se nyt on subjektiivista loppujen lopuksi. Joo, kyllä mä, mä tunnistan ton siis podcastia osalta itse, että mm. vaikka mä just itse en oikeastaan henkilökohtaisen niin henkilökohtaisella persoonalla hirveästi niinku mitään, mutta just tämän podcastin osalta, kyllä sen, sen, sen mä kyllä huomaan, että kyllä se niin kuin no etenkin motivoi tosi paljon, että jos näkee, että toiset on, toisilla on vaikka isommat niin kyllä se pistää itseäni niin ikään kuin työskentelemään kovemmin ja sitten miettimään, että no mitä noi tekee paremmin. Mm. Et kyllä se, siinä mielessä se tietty semmoinen kilpailu ja paine kyllä on, tai saa aikaa myös niinku positiivisiakin asioita. Että näkee, mm. että muutkin pystyy te tekemään ja tekee ehkä kovempaa ja näin. Niin. Mm. Nii, tai mitä se ny nyt koet, että onko semmoista kilpailua sitten muita ehkä, tai no ehkä se vähän sanoitkin, että on, mutta et muita niin sitten taas, jotka tekee ehkä vastaavaa sisältöä, koet et sä, että on jotain niin kilpailuasetelmaa, vai onko se enemmän semmoinen, että kaikki tukee toisiaan ja pyritään niin ehkä yhdessä, kasvaa. Kyllä musta tuntuu, että aina välillä on sellaisia yksittäisiä henkilöitä, jotka lähtee tavallaan kilpailemaan. Ei nyt niin sano sulle suoraan, että en halua tehdä sunkaan kontenttia tai ton tyylistä, mutta jos ne ei lähde, niin musta tuntuu, että ne, on niinku että ne ei halua myöskään tukea. Tai jos ne ei vaikka vastaa viesteihin, mutta enemmän mä koen, että somessa on niin 99 prosenttia porukasta on positiivisia ja sellaisia, jotka haluaa tehdä kontenttia yhdessä, jotka on tosi avoimia ja kaikkea tuommoista. Että just se, että some on niin kuin yhteisö loppujen lopuksi. Et jos saat some vaikuttaa, sehän meinaa se, että ne niin kuin kaikkien kanssa niin kaikki, on sosiaalinen media, että ollaan sosiaalisia. Et kyllähän nyt voit menestyä yksinkin, miksi et pois, mutta se on paljon vaikeampaa kuin menestyä sillä että on kaikki sun ympärillä kaikki tukee sua ihan mistä tahansa asiaa. jos on vaikka tässä huoneessa viisi ihmistä ja toisessa huoneessa on yksi ihminen, niin kummat menestyy nopeammin, sehän se on niin kuin siitä kiinni loppujen lopuksi. Et mä tein tosi pitkään YouTubeen yksin, varmaan kaksi vuotta melkein tein yksinään, kuvasin yksinään kaiken. Eli kun mä aloin kuvaajan kanssa, ihmisten kanssa treenaamaa, niin se on paljon nopeammin niin automaattisesti. Että mun mielestä... Se, eikö se ole paljon kivempaa tehdä porukassa? Niin, no, se on iso osa se Että tutustuu uusiin ihmisiin, niin kuin koko ajan puhuu, tavaa uusia ihmisiä, oppii uutta. Niin sehän on niin kuin, tosi iso osa myös sitä, että en mä olisi tässä pisteessä ilman kaikki ihmisiä, jotka on käynyt mun videoida, ilman mun kuvaajia. Niin kuin mä vaan tyyliin, en mä olisi, niin kuin, sitä näkyvyyttä, mitä mun nyt on, ilman muita ihmisiä myöskään. Mut just se, että Tustuu uusia ihmisiä, vaikka treenatessakin oppii uusia treeniliikkeitä. Mä oon oppinut vaikka mitä monet ihmisiltä uusia liikkeitä, mitä mä en oikin tehnytkään. Että just oppii koko ajan uutta ihmisiltä. Sen sijaan, että on yksinään jossain omassa huoneessa ja kuvailee seinää. Että se ei ole niinku ihan sama asia todellakaan. Mutta just, että mun mielestä se on huikea, että ihmiset lähtee et ja tukee niinku ihan vaan lähtemällä videolle, tukee jo sitä kontenttia, mitä itse tekee. Se on niin huikeaa. Se on aika harvinaista, mitä sä oot siis tehnyt, että menee ihan kaduilla, niin ja siis periaatteessa niin kuin lainausmerkeissä randomeilla menee mm -hmm. heittää juttu. Niin jännittikö se aluksi, kun sitä alkoi tekemään? Joo, mielestäni oli meidän eka video. Taisi olla semmoinen, että mikä on niin kuin paras kehon tyyppi, jos niin voi sanoa, niin kuin miesten kehon tyypeistä. Ei viitty olla naisten kehon tyyppiä, koska mies. Mutta just, että meni kadulle kyselle sitä. Ja meillä meni puolitoista tuntia, ennen kuin mä pääsin että mun tuntui luonnolliselta, niin mä kysyin niin monelta, että kuka edes vastasi siihen, mutta musta tuntui niin oudolta mennä, että haluatko vastata kysymyksiä, kiinnostaako osallistua haastatteluun, että se oli niin jäistä, mutta nykyään me menee 15 minuuttia, ja mä oon niin siinä moodissa heti, että pitää vaan olla, että ottaa vaatteet, että niin ulkotakki pois päältä ja mä oon valmis melkein, et Totta kai alku oli vaikeaa. Ja just, että puhuu tuntemattomia. Kuka haluaa edes puhua tuntemattomia Suomessa? Niin kuin me ollaan suomalaisia, että se on vaikeaa saada ihmisiä siihen haastatteluun, mutta pitää vaan uudestaan ja uudestaan. Että kyllähän ihmiset oikeasti suostuu, jos vaan kysyy. Että sehän on, että jos sä et kysy yhtään mitä, ei ne sit suostu mihinkään. Mutta just, että se vaatii kuitenkin sitä tavallaan lämmittelyä ennen kuin menee itse asiaan monessa asiassa. Että pitää vaan asettaa itsensä epämukavuusalueelle niin sanotusti. Eli nytkin mä oon epämukavuusalueella, mä oon ikinä ollut podcastissa. Niin mun mielestä se on niin kuin mukavaa asettaa itsensä epämukavuus, epämukavuusalueelle oppii uutta koko ajan. Että se ne haasteut on kyllä kivoja, mutta välillä, välillä on kyllä vaikeita saada ihmisiä. me meillä menee usein kolme neljä tuntia, että tulee hyvä video kasaan. 20 minuutin video, mutta... Se on niin siinä videolla näkyy vain hyvin pieni osa siitä kaikesta työstä, mitä on sitten tehty oikeasti. Niin, niin et me oikeasti ei ole kolme, neljä tuntia ennen kuin saadaan niin edes 20 minuuttia kasaa. Että se on vähän raffia välillä, mutta se on hauskaa, että me muuten teki, jos me siitä. Joo, sitten voisi ehkä vähän mennä tähän, että millainen... Tai mikä sun näkemys on tähän, että millainen niin ehkä mieskuva tulee sosiaalisesta mediasta tänä päivänä nuorelle, tai tämmöiselle nuorille aikuisille. Puhutaan nyt ehkä just tämä 15-25, eli kohta aikuistumassa olevat tai sitten jo niin täysikäiset. Niin tota, mitä sä oot mieltä? Että mi millaista niin mieskuvaa sosiaalinen media syöttää meille? Miten sä meinaat niin mieskuvalla? Öö, no mä meinaan sitä, että öö, nuoret ihmiset, jotka selaa sosiaalista mediaa, niin millaisia viestejä, kuvia, tavallaan mikä se signaali on siitä, että mitä on niin hyvä mies tai miehisyys mm. tänä päivänä, tai maskuliinisuus. Mm. Ne, ne. No mun no mitä sosiaalinen media tuottaa, se on eri kuin mun mielipide, mutta just, että Mitenköhän mä... Joo, siis nyt nimenomaan se, että mi mm. mit mitkä on sun havaintoja siitä, että milla millainen niin kuva se sosia tai millaisen kuvan se sosiaalinen media loputon fiilin, mitä sä voit selata päivästä toiseen, niin tarjoaa. Et ei niinkään se, mikä on sun mielestä hyvä. Joo, joo. Mun mielestä käytännössä mies voi olla mitä vaan sosiaalisen median perusteella. Et kuka vaan voi olla mies. Siihen se on sosiaalisen median näkökulmasta. Et jos haluat olla mies, sä oot mies loppujen lopuksi. Et jos mä haluan olla mies, niin mä oon mies. Mun mielestä on sosiaalisen median näkökulma tavallaan. Mutta miehisiä piirteitä on sitten eri asia. Mitä sosiaalinen media tavallaan pitää miehinä piirteinä. Mutta sekin on niinku eri asia. Et riippuu vähän mitä someen katsoo, koska jos katsoo vaikka USA -n tyyliä some, sosiaalista mediaa, niin sehän on ihan erilainen kuin Suomen mainoskampanjat ja sosiaaliset mediat, koska siellä on pusketaan paljon enemmän tätä, mitä mä sanoisin, LGBT-kantaa kuin Suomessa, koska se on niin, mun mielestä on Suomessa jo niin hyväksytty eri tavalla kuin en nyt ole ihan varma, kun en ole itse kokenut mitään semmoista. Mitä, mitä sä itse siis eniten käytät? Tai mistä sä, mitä, mitä Suomessa sä vaikka itse kulutat eniten? kyllä mä viitin sanoa? kun mä en oikein käytä TikTokia niin paljon, kun mä yritän vaan tehdä kontenttia sinne, niin ehkä YouTube tai TikTokin välillä kuitenkin. No vaikka YouTube, niin no. millaista youtube YouTubesta sitten tulee, jos puhutaan nyt YouTubesta? Niin, no. Sitten. Kyllä onko siellä pusketaan aika enemmän. No, se, se, se riippuu myös siitä, mitä itse katsoo totta kai. Mutta just, että ehkä siellä on enemmän semmoista, pusketaan ihan maskuliinista puolta, että pitää tehdä näitä esiin vaikka maksaa naisen treffit, että sä, sä oot miehisempi jollain tavalla, jos sä vaikka maksat sen, et se on niinku semmoista, mitä mä näen enemmän YouTubessa. Mutta sitten jos on, mä oon TikTokin mieleen, niin ei se ole sitä ollenkaan. Et siellä on ehkä enemmän, että jaetaan, jaetaan puokkii, tai se maksaa, pyytää on tyylistä. Et sehän on olettavasti maskuliinista maksaa naisen niin ja se ruokalasku, mikä, mikä se olikaan anyways. Niin YouTubessa mä koen, että siellä on just semmoista ehkä semmoista alkuperäisen, ei alkuperäisen oikein semmoista traditionaalisempaa mies semmoista mieskuvaa, kun TikTokissa taas on semmoista tosi, en sanois feminiinistäkään, mutta semmoista neutraalia ehkä. Että ei tarvii olla se matso, ei tarvii olla se, joka on hyvässä kunnossa, että se niinku saat tai oisit miehinen, ei tarvii olla rikas, ne tommosia. Mutta sit taas TikTokissa, eikun siis YouTuben puolella tuntuu enemmän, että on niitä. Mutta jos jos seuraa niitä matsomiehiä TikTokissa, jotka niinku puskee sitä red pill kantaa, mitä se nyt onkaan sitä mies kantaa sitä ääri, ei nyt ääripäätä, mutta onko se oikeisto vai miksi niitä kutsuu? TikTokissa en ole ihan varma, mutta niin jos katsoo niitä, niin totta kai sä saat semmoista kontenttiakin. Että siellä sanotaan, että sun pitää maksaa treffit, sun pitää tehdä tätä, sun pitää olla mies, sulla saa olla useampi kumppu, naiskumppani. Siis on joku tatejutut vai? Niin, on no siis just ne ja sitten Niiko ja sitten kaikki tommoset henkilöt, ne menee ihan niin kuin Red Pill kategoriaan mun ymmärtääkseni, niin just sen tyyliset ihmiset on sitä, että puskee sitä maskuliinisuutta tosi kovaa ja selvästi niillä on katsojakuntaa. Ja se, sehän ei ole mikään tuntematon asia, koska ihmiset oikeasti nauttii siitä kontentista kuitenkin. Ei olisi niin paljon seuraajia. No, mitä sä oot muuten mieltä tästä Andrew Tate ilmiöstä? ehkä nyt se on vähän ollut laantumassa. Ehkä vähän. Eikö se mm -hmm. ollut joskus kesällä vai milloin se oli niin kuin sillä että sitä oikeasti tuli ihan joka tuutista melkein. Niin tota, Joo. Ja on just, no, silloin oli tämä Hustlers University, mikä voi ajatella, että se oli vähän niin tämmöistä bisnestä, että kuinka mm -hmm. paljon kuinka paljon se niin sano somessa asioita sillä lailla, että se oli sitä mieltä ja kuinka paljon se oli vaan provosoi, että saa asiakkaita. Se on niin kuin, yksi kela, mutta sitten se sen sisältö oli just tosi tämmöistä niin no, semmoiset, mieh, miehet on niin kuin, jotenkin nykyaikana mennyt semmoiseksi lussuiksi ja niin kuin, nyt pitää miehen sen takaisin ottaa niin tämä valta ja jo, vähän jopa niin kuin, no monessakin paikassa naisia myös allistavaa. Mitä sä tästä Andrew Tate-ilmiöstä mieltä? Mitä ajatuksia se herättää? No se on just laantunut, laantunut niin kuin sä just sanoitkin. Mä just huomasin, että taas TikTokkiin tuli tai uusia klippejä. Välillä sinne tulee tai podcasteja siltä, mutta just kun... Silloin minä, minä se lähti räjähtää keväällä ehkä kesän alussa jossain siinä, mitä säkin sanoit. Niin onhan sillä että selvästi katsoi, että kyllä jotkut sitä nauttivat. Sehän on selvää, että ei ole siitä puute ollenkaan. Nuori on paljon, jotka haluavat olla Andrew jotka on sillä, että tämä on hyvä roolimalli. Mä en sano itse, että se olisi kokonaisuudessaan todellakaan hyvä roolimalli. Mutta selvästi sillä selvästi sillä on katsojakuntaa, koska loppujen lopuksi kukaan ei olla rikas, komea, iso yksilö, joka on tuolla jossain valilla joka päivä, niin kukaan ei haluaisi olla semmoinen mies. Nyt kun katsoo ne niin kaikki muut puolin, niin ehkä se olisi ihan optimaali. Mutta just nuoret miehet ei näe sitä myöskään. Mutta se on myös, että tiedätkö, nuoret miehet näkee sen vaan ne hyvät, mutta sitten taas naiset näkee vain ne huonot. Että pitää katsoa sitten väliltä ja pitää mun mielestä olla semmoinen laaja näkökulma, ja katsoa molempia, mitkä on hyviä, ja tehdä omat, omat argumentit, omat päätelmät. Mutta just, että Andrew Tate on hyvä esimerkki siitä, että maskuliinisuus on kuitenkin semmoinen asia, mikä on tärkeä nykyään yhä, vaikka pusketaakin ehkä enemmän toiseen suuntaan. Ainakin mun mielestä pusketaan enemmän toiseen suuntaan. Eikä, no... Missä tämä muuten näkyy sun, kun sä, jos sanot, että pusketaan toiseen suuntaan, niin mikä on tunt esimerkkejä siitä, että missä se sitten näkyy? Niin, niin. No, musta tuntuu, että... Naisten oikeuksia pusketaan enemmän kuin miesten oikeuksia, mutta se johtuu myös siitä, että no Suomessa mä koen, että meillä on samat oikeudet, voitte olla eri mieltä kommenteissa, mutta Suomessa mä koen, että ihan samalla, samalla tasolla ollaan miesten ja naisten kanssa, mutta maailmalla ei, ei olla kyllä, että naiset on huonommassa asemassa ja sen takia on tärkeää puskea naisten oikeuksia, mutta Suomessa pitäisi puskea molempia oikeuksia yhtä paljon, mutta sekin riippuu siitä, että uskoiko siihen, että onko naisille ne, niin parempi asema tai huonompi asema tai yhtä hyvä asema kuin miehillä, että Mä en tiedä, mitä sä oot mieltä, onko naisilla sun yhtä hyvä asema Suomessa? No mä, sanoisin, että niin on, mutta se ei ole niin kuin, tai siis, että miehen ja naisen asema ei ole sama, että niillä on mm. niin kuin omat ongelmansa tai omat semmoiset, esimerkiksi just, no miehillä on tämä vaikka asevelvollisuus ja naisilla voi sanoa, että naiset vaikka kohtaa enemmän läheisyyden väkivaltaa kuin miehet. Joo. Et, mutta sillä tavalla niin isossa kuvassa mä sanoisin, että naiset ja miehet on Suomessa tasa -arvoisia mutta niillä on niin kuin omat ikään kuin haasteensa ja ongelmansa, mitä pitää niin ratkoa. Joo. Et mä ehkä muotoilisin se itse tollain. Joo, mun mielestä oli paremmin sanottu. Mä olen samaa mieltä tuosta. Ja just se, että olisi tyhmää sanoa, että miehillä tai naisilla on huonompaa, niin kuin Suomessa esimerkkinä. Että se olisi mun mielestä tyhmää lähteä sillä lailla vertailemaan. muutenkin ne ongelmat on niin erilaisia, että niitä on vaikea verrata loppujen lopuksi. Ja miehet ja naiset on kuitenkin erilaisia. Niin sehän on melkein luonnollista, ei nyt ehkä luonnollista, mutta yhteiskunnan asettama, että on eri ongelmat mutta just isoin ongelma toi, no mä en kauheasti palveluksen viti puhua, kun mun, mun ei sitä tykkää aiheena, kun mä en ole käynyt itse palvelusta, mutta just se on aika iso ongelma mun mielestä miehillä, että se on ja ongelma asian näkee, että se on pakkopalvelus. Että jos sana on pakko, niin se on hyvä asia milloinkaan. Jos, jos mä kuulen sanan pakko, en mennä sitä hyvänä ikinä. Mut, nyt meni vähän ansiuteetin ohi, mutta ei se haittaa. Joo, ei se haittaa. Podcastin suola. Mutta tota, yksi mä oon haastellut täällä esimerkiksi, tota, no viimeksi oli Risto Murto, joka on siis tämä varma Suomen isompi, tai siis näitä eläkeyhtiöitä, hänen, heidän niin toimitusjohtaja, puhuttiin vähän myös tästä miesten asiasta myös hänen kanssaan, kun hän on kirjoittanut myös kirjan. Ja niin kuin, hänellä on hyvin tämmöinen niin tilastieteellinen lähestymistapa oli. Ja siis esimerkiksi, mitä me nyt nähdään Suomessa ihan niin tilastoissa, että vaikka yli 40-vuotiaista miehistä, niin 30 prosenttia jää niin kuin ilman lapsia. Ja Siis suurin osa näistä on sellaisia, jotka olisi halunnut lapsia, eli nämä on niin kuin mm. tahattomasti lapsittomia. Niin käytännössä mitä nyt on tapahtumassa niin kuin miehille, on se, että se, on niin, se niin kuin jakautuu tosi paljon. Eli on, on niin kuin miehet, joilla menee helvetin hyvin, on niin kuin rahaa, on niin kuin sosiaalisia suhteita, on kaikkea. Ja sitten on niin kuin taas hirveän niin kuin kasvava joukko miehiä, jotka on pudonnut ihan niin kuin täysin. Ja sitten voi olla työttömyyt, voi, tai sitten ollaan... Niin sellaisissa töissä, mitä ei haluta tehdä, ei ole sosiaalisia suhteita, välttämättä kavereita, ei ole puolisoa kumppaneita, mm -hmm. niin toi on niinku yksi ilmiö, mikä on niinku nähdään, että on niinku Suomessa tapahtumassa niinku tällä hetkellä. Ja toi on, toi on ehkä semmoinen, mistä ainakin itse on jonkun verran huolissaan. Et, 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 ja miten sitä voisi estää? Voiko sosiaalinen media auttaa siinä jotenkin? Ja miten me ehkä saataisiin ne miehet, jotka on putoamassa niin sanotusti kelkasta, niin ni, ni, jotenkin niistä kiinni ja näin. Että toi on semmoinen ainakin, mikä on, niin että miehissä on tosi iso se jako tulossa. Joo, joo mä oon katsonut ihan samaa. En Suomen kohdalla niinkään, mutta maailmanlaajuisesti. Että se on tosi mielenkiintoista, että miehet tavallaan jää niin, kuin, niin sanotusti huonommassa asemassa, heikommassa asemassa olevat miehet. Niin kuin, en viti ihan tarkkaan, miten se määritelläänkään, mutta jää niin kuin sillä lailla, ja ei saa sitä, mitä niin kuin miehet tarvitsevat loppujen lopuksi. Mut mun mielestä se on hyvä ratkaisu, että sun pitää vaan kehittyä miehenä. Että jos haluat olla siellä huipulla, niin eikö pitäisi päästä sinne huipulle? Et se vaatii vaan, että sun pitää nostaa sun, no mitä tilannetta se vaatii, rahatilannetta, sun ulkomuot, ulkonäköä, mitä se nyt vaatiikaan mieheltä olla se niin sanottu haivalu mies, jos niin haluaa sanoa. Mutta just, että se on aika raffi, koska sitä kilpailu kuitenkin on. Ja naisilla, jos haluaa vaikka lähteä kumppanin valinnassa, naisilla on vaihtoehto, ei se ole siitä kiinni. Ei miehillä ole samoja vaihtoehtoja. Et miehet joutuu, ei välttämättä joudu, mutta miehet joutuu, no sanoin sen uudestaan, mut siis miehet, miesten täytyy tehdä töitä, että ne saavuttaa tavallaan unelma unelmakumppanin, mutta naiset mun mielestä voi enemmän valita, koska niitä valinnan on niin paljon. Ja hyvä esimerk, no Tinder ehkä on paras esimerkki, mutta se on, että sulla on tyyli tuhat mätsiä siellä naisena, että mies saa kymmenen mätsiä tyyli kolmessa kuukaudessa. Et se on niin jakautuu tosi hyvin ja sen takia ei kukaan vastaa, ehkä susta tiedä, mutta mulle aina katsella lyhyenä miehenä, kukaan vastaa sulle Tinderissä. Että se on niin että sun pitää oikeasti nähdä vaivaa tai olla tosi hyvän näköinen tai statusta tai ihan niinku mitä vaan. No, status voi olla vaikka sosiaalinen media, että sekin voi olla jonkun, jonkun statusta. Mutta just, että sun pitää olla noita asioita, että sä niinku saat huomioon vaikka vastakkaiset sukupuolet, jos sä haluat sitä. Tai vaan olla tosi niinku, itse varma, että just se, että miehet ei myöskään lähesty naisia, se on myös, että et Jotkut miehet, mä voin aloittaa itteni tähän likoon, niin vaikka niin pari vuotta sitten, mä olin niinku ihan yksinäinen kuin mikä. Enhän mä lähestynyt ketään, en mä lähestynyt naisia, koska en ollut itse varma. Niin totta kai se on myös oma vastuulla, että sä lähestyt ihmisiä, jos sä olet saada niin kumppanin. Et se on myös siitäkin iso osa, että jos sä oot omassa kotona pelaamassa tai FIFA 247, niin eihän se niin tuo mitään sun elämää. Mutta jos sä haluat niinku lähestyä uusia ihmisiä, niin meidät vaan juttelet niille tuosta noin vaan. Tai somessakin, se on vähän tyhmempää, mutta Just se, että ei kukaan lähesty vaikka naisiin. Mennään jostain just naisten kohdalle. Mennään vaan mennään vaan. vaan. mennään vaan, mutta just, että kukaan ei lähesty naisiin. Niin sehän poikkeet joukossa sillä, että sä lähestyt naisiin. koska mietit, kuinka moni oikeasti lähestyy kadulla jotain hyvännäköistä yksilöä. Joo, niin. ja siis tos nimenomaan se, että koska sitten taas on some, mutta mm -hmm. sit somessa, vaikka ne hyvännäköiset naiset, niin niiden viestiboksit ja dm on varmaan aika täynnä. Niin, niin. Sit taas siellähän sä et erotu. Et ju ja sitten se, mitä some on ehkä tehnyt, että just, että ajatellaan just, että kaduilla tai no baarit on yksi semmoinen kulttuurinen ympäristö, missä tavallaan on ehkä hyväksyttävämpää kuin vielä missään muualla niin kuin, lähestyy ihmisiä. Mutta toi on niin kuin, just vähentynyt tosi paljon. Ja eihän nykyään siis, nykyään nuoret aikuiset harrastaa vähemmän seksiä kuin ikinä. Oikin Toikin nähdään niin kuin, tästä, olisi, mikä on sillä tavallaan hassu. Koska samaan aikaan just Tinderin ja muiden myötä puhutaan, että on tämä niinku hookup-kulttuuri ja tämmöinen. Että on niin kuin mahdollista vaihtaa lennosta toiseen ja mm. niin kuin näin. Mutta loppupeleissä tuommoinenkin koskettaa vaan tosi pientä osaa niin kuin ihmisistä, mm. miehistä ja varmasti myös naisistakin. Että ei se varmasti kaikilkaan naisilla ole sillä mm. tavalla. Ja, ja toi on ehkä se, että kun puhutaan ja välillä mun mielestä niin, niin tuus valtameriassa, kun on vähän ehkä semmoinen syyllistävä ote voi olla niin kuin miehiin, mutta siinä ehkä just unohtuu se, että Miehet ei todellakaan ole niin kuin samanlaisia, vaan just ne erot miesten välillä on ihan niin kuin jäätävä isoja. Ja sitten ehkä monesti, kehen niin kuin puhutaan niin kuin näistä etuoikeuksista ja muista, niin sitten puhutaan just näistä niin sanotuista high value miehistä. Mm. Ja tavallaan se on niin kuin ihan oikeutettuakin tavallaan nostaa niitä, että miten, miten niin kuin tiettyjä etuoikeuksia niillä on. Mutta sitten taas on iso massa just näitä niin kuin putoavia niin kuin yhteiskunnasta ehkä niin kuin vähän syrjäytyviä miehiä ja niiden ongelmista se ehkä vähemmän puhutaan ja niitä on jotenkin vaikea saada kiinni, kiinni että miss, missä ne on ja miten niitä, niitä saisi niinku... niin se kuin on vaikea tavalla, kun ei mieti niistä ongelmista itse puhu. Et se on osittain myös siitä, että pitäisi itse puhua niistä, mutta et niitä on mun mielestä vaikeampi just huomata. Et kuka oikeasti huomaa kaveriprogrammassa, että joku on masentunut vai esimerkkinä tai syrjäytyy. Ei sitä huomaa kauhean helposti, jos se ei oikeasti säännöllisesti niin juttele jollekin. Että niitä miehiä, ja tietysti jos syrjäytyy, niin syrjäytyy niin kuin kaikesta. Että se ei ole vaan se, niin kuin sun kavereissa, syrjäytyy niin kuin kaikista, mitä tapahtuu sun ympäri. Että sä töistäkin pois, jos et jaksa mennä sinne kaikkea tuommoista. Niin se on tosi mielenkiintoista. Et, ja mä en tiedä, mitkä tilastot nyt on vaikka masennuksella miehillä tai naisilla. Naisilla on korkeimmat tilastot, mutta mun mielestä itsemurhatilastot puhuu aika paljon puolesta. Että miehet tekee huomattavasti, onko se yli kolme kertaa enemmän itsemurhia Suomessa. Ja maailmallakin tyyliä, vaan samaa luokkaa. Et se on niinku ihan huikea, mutta ei siitä puhuta missään niin kuin en mä nähnyt ikin somessa, no ehkä jollain mun omalla somekanavalla, mutta niin kuin sen lisäksi, että joku sanoisi, että miehet tekee näin paljon itsemurhia ja naiset tekee tämän perään, ei niitä pitäisi versata kuitenkaan, mutta just se, että ei siitä puhuta mistään, vaikka se on selvästi ongelma, mun mielestä isoki ongelma, että miehet tekee niin paljon itsemurhia. Ja se on pelottavaa ajatella, että siitä ei puhuta niin kuin missään. On ja onhan, vaikka päihteiden ongelma isoin, tai suuri osa on miehiä. niin, niin kuin Just näistä, monista, melkein kaikista tosi ongelmallisista ne. ihmisistä, niin miehet on sielläkin kuitenkin niin kuin Että joo. joo, niin siis sen muistaa, että sulla oli, tai joskus on tullut joku sun video vastaan, just vielä jos palaa vähän tähän teittiin, mistä äsken vähän niin kuin puhuttiin, niin just missä olit sillä että siinä oli niin kuin hyvät ja huonot puolet. Hmm. Että olit, tämä taisi olla TikTokissa, sä olit ylilistänyt niin hyviä ja sitten oli, oli niin kuin huonoa puolia. Niin mitä, mitä sä näet, että ehkä olisi sitten semmoisia, voisiko sanoa niitä hyviä puolia, mitä se Tate, Taten viesti ehkä on sitten tuonut? siitä on hetki aikaa. Mä TikTokissa mitä tarkalleen, mutta siitä on tyli just silloin. Tai jos sä et enää sitä mieltä, niin... Niin, niin... niin, mutta mitä hyviä puolia Andrew ei tuo nykyään? No, mun mielestä se puskee maskuliinisuutta, että no jotkut näkee sen ehkä toksisena maskuliinisuutena, mutta se on eri aiheet, mitä se on. Mutta just, että mun mielestä se puskee maskuliinisuutta, puskee miesten oikeuksia omalta tavallaan ja just sitä, että kehottaa tai motivoi nuoria miehiä selvästi olemaan parhaita versioita itsestään. Niin puskemaan itseensä salilla, puskemaan itseensä töissä, ihan mistä on se se on, se motivoi selvästi suurta yleisöä. Varsinkin nuoriin miehiin, just niitä, missä me puhuttiin, niitä syrjäytyviä miehiä. Ja hän syytä on itsekin että siellä jotain viestiä, että olet pelastanut mun hengen. Että mä en tiedä, ehkä se valehtelee, ei voi tietää, mutta miksi se valehtelisi toisaalta. no, siihen voi olla monta syytä, mutta just, että lähtökohtaisesti mun mielestä on tyhmää ajatella, että joku valehtelee. Että jos itse on täysin rehellinen, niin miksi mä ajattelen, että muista ihmeet valehtelee. Että just se, mun mielestä se tuo tärkeitä asioita nuorille miehille. Totta kai, jos sä katsot vaan niitä negatiivisia puolia, ei ole mitään positiivista. Mutta mun mielestä et, et se, tuo niin hyvin niitä miesten ongelmia esiin, vaikka tavoitteena siinä ehkä onkin raha loppujen lopuksi ja itsellä näkyvyys. Mutta ne on kuitenkin omalla tavallaan niin kuin tärkeitä. Että Andrew Tiet räjähti tämän vuoden siinä puolessa välissä jossain. Ja se niin näyttää hyvin, että sille oli tarvetta, koska ei ollut semmoista henkilöä, semmoista ääripää maskuliinisuutta, joka on sellainen, että miesten pitää tavoitella näitä asioita, että ne on niin mies, mitä se meinaakaan. Ja kaikkea tuommoista. Et se on niin kuin, selvästi oli niin kuin aika ja paikka ja oikea aika ja paikka niin kuin just kohdillaan. Ja mun mielestä se on hyvä esimerkki siitä, että maskuliinisuutta tarvitaan yhä. Miksei sitä ei tarvittaisi, sehän se onkin. Ja niitä on muitakin samanlaisia, on Sneeko. On mitä Suomessa ei muuten taida olla tuon tyyppistä Muu, ainakaan mulle ei ole tullut Joo, vastaan. joo että jos joku haluaa täyttää sen paikan, niin antakaa mennä, mutta se on vaan, että ne paineet on kovat. Ne, ne on, mä veikkaan, että Andrew ei saa niin paljon niin kuin tappouhkauksia. Se on, sanonutkin mun muistaakseni, että saa niin kuin, todella paljon tappouhkauksia. Ja kaikkea Aivan varmasti. Musta. Mutta niin kuin se sanoikin, että ei joku uhkaa, jos aikoo tappaa sut, se vaan tappaa sut. Sehän se onkin, että ei sit tule uhkausta, jos joku aikoo tehdä jotain. Ja niin meitäkin uskon, että jos joku vaikka uhkailee netissä, niin ei mua sillä lailla pelota itseäni, koska ei ne uhkailisi. Mutta just, että Andrew ei varmaan saa tosi paljon vihaa, mutta just se itsekin tiedostaa sen, että sen ehkä lähestymistapa ei ole ollut paras niissä asioissa. Mutta sillä se saa sen näkyvyyttä, että sanoo vaikka jotain äär, äärimmäistä ja sitten sosiaalinen media puskee sitä niin kaikille alustoille ja lyhyitä klippejä tuon tyylistä. Et se on just sen omalla vastuulla, mutta se, se, on mies, joka ottaa niin kuin vastuuta myös omista teoistaan. Se on mielestäni tosi niin kuin huikeeta, että niin kuin ottaa ei ole sillä lailla, että tämä on jonkun muun syytä ja kaikkea tuommoista. Sä olisi vain tyhmä alkaa syyttää muita ihan mistä tahansa asiasta. Ja toihan on somen yksi ehkä perusongelma on just se, että jos sä, san, jos sä teet sisältöä, että sä otat vähän niin kaikki näkökulmat, niin silloin se ei kiinnosta, että sun pitää olla just vähän provosoida ja olla niin kuin äärimmäinen, jos sä haluat, että sä saa niin paljon, Näin. paljon näkyvyyttä. Mutta just toi, tosta tuli vielä mieleen se, että koetko sä, että nykyään, tai mihin tämä strategia ehkä niin taklaa, on tämä niin passiivisuus, että, että, miehet on niin kuin ehkä tai se niinku ongelma on tavallaan, että miehet on ehkä passivoituja ja ei jota just itse vastuuta siitä omasta elämästä. Niin mitä sä koet, jos miettii vaikka niin Suomessa, niin onko se semmoinen, tai tuuppaako meidän yhteiskunta jotenkin siihen passivoitumiseen? Ja on, onko se niin kuin joku ongelma? Miten sä meinaat tavallaan? Tai, tai, on, onko, tämän onko tämän se niin kuin helppoa niin kuin vaan passivoitua? Totta et, kai. Et jää et... vaan pelaamaan, vaikka pelaamaan maailmaa no. ja sitten se niin kuin syöt vaan roskaruokaa ja sitten... Sul niin. sulla niin kuin, huomaatkin, että niinku elämä onnellisuus menee niin. tällä alaspäin. Mun mielestä on tosi helppoa. Niin se, että sulla ei tarvitse käydä töissä, olla niin en mä tiedä paljon tuet nykyään on. Puhutaan varmaan nelinumeroista luvuista melkein. Niin sehän on huikeaa, että sä voit istua kotona, ja tehdä mitään. Niin totta kai sä haluat tehdä sitä, milloin kun menet töihin mäkkäsiin minimipalkalla, mikä on sillä 600 euroa enemmän just ja just. Niin totta kai sä masennut, kun kotona, pelaat jotain just vaikka FIFAa, ihan mitä tahansa pelaatkin. Pelaatkaa mitä haluat ihan vapaasti. Mut just, että helppohan se on masentua, jos olet kotona, ettei tee mitään, elät valtion tuilla, elät niin tuommoisilla asioilla, mit, mitkä niinku motivoi mihinkään, sen sijaan, että olisi semmoisia motivoivia tekijöitä, että sä elät huonosti ilman rahaa ja se motivoi sua, että sä tarvitset rahaa. Että kyllähän mäkin, jos mä tienaisin minimipalkkaa, tuhat, mä en tiedä mikä on minimipalkka nykyään Suomessa tai minimipalkka niin sanotusti, jos mä tienaisin avaus keskimäärin 1600 euroa palkkaa ja tuet olisi tonnin kuussa, niin en menisi töihin. Mikä mä menisin töihin 40 tunnissa viikossa? Ei siinä ole järkeä, niin kuin ei se ole hauskaa. Kukaan nauttii töistä muutenkaan, jos ei ole mielenkiintoinen työ. että mieluummin mä itse oisin kotona, että chillaisin, enkä tekisi mitään. Mut kuka, niin kuin just se, että jos sä haluat olla loser, se ei ole vaikeaa. Se on niin kuin helppoa kuin mikä. Mutta jos sä haluat olla jotain, jotain hyödyllistä, jos sä haavuttaa jotain, niin sehän on oikeasti vaikeaa. Mutta just se, että kun sitä kilpailuakaan ei ole siihen huipulla niin paljon, niin eikö se pitäisi olla myös helppo saavuttaa omalla tavallaan. Että vaikka hyvä esimerkki podcast, mä en tiedä paljon Suomessa on podcasteja, mun mielestä on aina tilaa Suomessa. Joo, on todella. Niin, niin että jos sä haluat sinne huipulle päästä vaikka podcasteissa, niin sun pitää vaikka grindaa enemmän kuin kukaan muu niistä. Et sehän on hyvä esimerkki, jos sä haluat vaikka päästä huipulle vaikka somessa, niin sun pitää vapostaa enemmän kuin muut ja tehdä parempaa kontenttia kuin muut. Että Suomessa kaikki, Suomessa on niin kuitenkin paljon sitä katsojakuntaa, mutta ei ole sitä tekijää. Niin se on on, on, onko se sitä mieltä, tai kun tuossa livautit, että siellä huipulla ei ole niin paljon kuitenkaan niitä tekijöitä, niin onko se sitä mieltä, että se on vaan niin tekemällä pääsee huipulle? On se nyt onnestakin kiinni. Että se olisi tyhmä sanoa, että jos sä vaan teet, niin sä pääset sinne. Mutta just, että jos sä teet koko ajan, sinähän kehityt koko ajan. Et niin automaattisesti mun mielestä se nousee se taso koko ajan, ja lopulta sä pääset sinne. Koska ei siellä huipulla ole. Mä voin luotella että tästä päästä pään päältä 20 hyvää somevaikuttajaa mun mielestä. Nyt oli ilkeästi sanottu, jos kun näkee tämän siinä mielessä, siinä pärissä, mutta ei haittaa. Että en mä voi sanoa 20 hyvää somevaikuttajaa mun mielestä. niinku oikeesti oikeasti ja hyvää ja hyvä Niin Suomesta. Niin, suom suomalaisia pelkästään. Et sehän on niinku 20 ei ole paljon. Niin kuin monta suomalaista YouTube suomalaiset YouTubetta, että voitte kommentoida alas. niinku <laughs> YouTube YouTube pelkkänä esimerkkinä ei ole kauhean montaa. Ja se, että siellä on, totta kai siellä on blogaajia, siellä on näitä, jotka tekee haasteita, siellä on fitnessvaikuttajia, siellä on kaikki tuommoisia erilaisia. Mutta kun jokaisessa niissä on tilaa, Niissä on niin kuin joku kolme tyyppiä. Niin kuin <laughs> just just niin kuin vaikka fitnesses, PT-valainen tosi isoin tyyli yksi fitness vaikuttaa, ja huikea äijä. Niin mun mielestä se, että siinä fitness kuitenkin on sen, senkin ympärillä ihan sikan tilaa. PT-valainen on ainoa oikein iso fitness vaikuttaa, mikä mulle tulee YouTubessa mieleen. Et onhan siellä muitakin, siellä on vaikka enää huskoa, mutta ei se postaa vaikka mitään YouTubea. Et hyvä, että se postaat kerran vuodessa, mutta että silloin niin kuin tee YouTubeen kontenttia välttämättä. Ja joskus sekin on varmaan, jos käyttää sitä esimerkkinä, niin tekee varmaan blogeja, en ole ihan sata varma. Mutta just, että sitä tilaa on huipulla, no vähän vaikea sanoa jostain muusta esimerkiksi somesta, mutta somen suhteen sitä tilaa siellä on ja se pitää vaan niinku, ehkä häikäilemät, häikäilemättömästi ottaa sieltä ja just, että kovalla työllä mun mielestä pääsee sinne loppujen lopuksi. Et en mä oo tehnyt somea kuin kolme vuotta ennen sitä vielä, en oo ihan varmaan vähän alle kolme vuotta ja en mä ole huipulla, en mä ole lähelläkään sitä, mutta mä päässyt eteenpäin. Se on vaan niin kovaa työtä. ja vähän onnella, totta kai, että sehän on iso osa sitä myös. No, on vähän onnella iso osa, mutta niin kuin, että se on kuitenkin, että kova työ mun mielestä voittaa lahjakkuuden, voittaa onnen. Että ilman sitä kovaa työtä ei menesty, mutta onnella voi menestyä, mutta ei sitä onnea ole, jos ei ole kovaa työtä. Tai no, onko tuossa järkeä? Älkä, Älkää käyttäkö tuotuna. Äh, eikö sulla nytkin tule niin siis joka päivä yksi video? Siis semmoinen pystyvideo. Eikö sä nyt laittanut... Mennä, se, mihin alustalle? Ää, siis sinne YouTubea esimerkiksi. Joo, YouTube tulee yksi YouTube Shorts, TikTokki tulee joka päivä 2-3 TikTokkiin. 2-3 joka päivä? Joo. Al ja alkuun se. oli 3-5. Koska jos lähtee nollasta, niin pitää saada paljon näkyvyyttä. Niin hyvä vinkki. Mä niinkin Onko Gary V tuttu? Tai kuulostaa, sehän... Gary v. Tiedätkö se? Joo, tiedän. Joo, niin sehän just on jo niinku vuosikaudet, varmaan vuosikymmenen on rummuttanut sitä, että Postaa vaan niin kuin ihan helvetin paljon sisältöä ja tee niin jostain yhdestä sisällöstä niin kymmenen semmoista, vaikka just klippiä tai muuta ja laita joka mahdolliseen paikkaan vaan ja joka päivä ja Joo. sitten niinku... Joo, mä voin suoraan sanoa, että kun mä olin 20, niin mä katsoin ihan sikan kärsivitä ja yksi sen isommista vinkkejä, mikä mulla ei nyt mieleen, että jos sä 22 vuotta ja sä olet vielä vanhemmilla, niin on aika niinku oikeesti tehdä jotain hyödyllistä. Mä en muista tarkalleen, miten se menee, mutta just, että jos oikeesti mä oon just 22, mutta niin 22-vuotiaana, jos elämä on sitä, että sä, jos sä oot opiskelee, okei, voisi voit sitten asua porukoon, ihan sama. Mutta just, että tietyn pisteen jälkeen, jos sä käyt töissä ja asut sun porukoilla ja kaikkea tuommoista, niin mun mielestä se on vähän surullista tavallaan siinä iässä, jos sulla ei ole mitään ongelmia tietenkään. Mutta Gary V on niin muokin motivoinut jollain tasolla. En ole enää viime vuosin katsonut, mutta just nuorempaan, kun se on aika iso yritysmaailmassa ja kaikessa tuommoisessa ja somessakin. Että se on omalla tavallaan tosi hyvä puhuja. Ja hyviä puhujia kyllä se että ei ole siitä, mutta Joo, ja mulla oli myös yhdessä vaiheessa semmoinen vähän niin kuin kausi, että mä katsoin sitä tosi tiiviisti. Semmoinen varmaan joku puoli vuotta. Mm. Sillä ei nyt, nyt ei ole ihan viime aikoina tullut vastaan niin paljon. Mutta että just se toinen, mitä se kanssa sanoo paljon, on se, että niin kuin nuorena tuntuu, että ikään kuin olisi kiire. Mm. Mutta siis se, että jos sä oot va vaikka 35 ja sä aloitat, niin sä voit tehdä vaikka 20 vuotta ja sä oot vasta, periaatteessa vasta 55. Mm. Et se, niinku, se aikaperspektiivi, että monesti hämääntyy, että vaikka on hyvä just aloittaa nuorena, mutta sitä aikaa on oikeasti ihan niinku, ja ikinä ei ole liian myöhä mm. niinku, aloittaa ihan mitä vaan, liittyy se sit sosiaalisen median tai vaikka haluaa perustaa jonkun bisneksen tai opiskella uuden alan tai muuta, niin just että niinku, tässä täs, täs, niinku, sitä tuntuu, että nyt niinku, hirveä kiire tehdä kaikkea ja niinku, pitää nopeasti nuorena saavuttaa, mutta se ei ihan niinkään me sitten loppupeleissä. Niin, musta tuntuu ihan samalta sanoa, että mun pitäisi koko ajan editoida ja tehdä kontenttia, että haluaa päästä omaan tavoitteensa, että se on aika... Mut jos siitä tykkää, niin silloin siinä sitten kehittyy ja niin. se niin palkitsee. Että niin. Ehkä tärkein on se, että tekee niitä juttuja, mistä myös niin kuin nauttii siitä tekemisestä. Että jos, jos sitten tekee semmoisia asioita, mistä ikään kuin vaan ajattelee, että no se palkinto joskus on, mutta on ihan periaatteessa tehdä, niin. niin ehkä silloin voi, voisi miettiä, että tekee ehkä vääriä asioita. Mutta... Niin, niin on just se, että mieluummin tekee huonommalla palkalla unelma duunia kuin paremmalla palkalla. Jotain, mistä ei nauti ollenkaan. Et sehän on niinku iso osa. Ja just, että hy hyvä niin tällainen 22 vuotta mä oon nuorempi, niin pelottaa tavallaan, että on missannut sen junan. Mutta ei se juna edes tullut vielä. <laughs> en mä sen kyytiin. Tässä on aikaa niin loputtomasti. Ja se on... Mä tavallaan stressaavaa katsoa vaikka oman ikäisiä. Hyvä esimerkki, missä mä puhuin ihan alussa. Jesse James West. Se on ihan saman ikäinen kuin minä tyyliin, paljon isompi, niin kuin paljon lihaksikkaampi kuin minä, tosi paljon seuraajia, niin sehän on niinku vaan stressaavaa, mitä olisi voinut saavuttaa, kun se on jo saavuttanut sen, niin miksi mä en oo saavuttanut sitä vielä, mutta just se, että mä voin myös saavuttaa sen, että just riippuu niin paljon mindsetistä, mutta on se niin kuin... Ja muista se, mikä unohtuu monesti, että moni saattaa taas katsoa tällä hetkellä sun tekemisiä ylöspäin, että kun mä niin. En, niin kuin uskaltaisin vaikka tehdä tota tai... Niin on just toi, että et... kyllä musta tuntuu välillä, että Ehkä vielä, mutta sitten jossain vaiheessa mä oon ehkä joillekin Jesse James West, että se on niinku mun mielestä aika motivoivaa, että kun se on motivoinut mua, niin jos mä pystyn motivoimaan samalla tavalla ihan ketään vaan kotona, kotisohvalla, ihan missä vaan, ja sitten joku aloittaa vaikka tekemään YouTube sen takia, se olisi niinku mun mielestä ihan mindblowing, eihän Jesse James West tiedä, että mä, mä oon vaikka aloittanut YouTubea sen takia, ei sillä ole mitään tietoa kuka mä oon, mutta just se, että se on motivoinut mua ja mä voin samalla tavalla motivoida jotain muuta, niin se on niin kuin jo motivaattori mulle nykyään. Et ei se alku ollut, mutta nykyään se on iso osa myös sitä se muiden, muiden motivointi ehdottomasti. Joo, mihin suuntaan saa oot ajatellut mm. jatkossa sun sisältöä, kun just sanoit, että niin tavoite olisi mennä täyspäiväiseksi mm. vaikuttajaksi, niin jos, tai onko sulla vielä suunnitelmia niin suuntelmia ensi vuodella, että minkä tyylistä ehkä sisältöistä alkaa painottaa? Joo, no, tämä on vielä salaista tietoa, mutta kun tämä podcast tulee, se on varmaan julkista tietoa, mutta mä alan tekemään somea täyspäiväisesti tosiaan vuodenvaihteen jälkeen, nyt on, ei ole vielä tammikuussa, mutta vuodenvaihteen jälkeen ja mulla on suunnitelmissa että jatkaa noita fitness -contentti. Se on vähän vaikeaa, kun mä haluin tehdä monta eri asiaa, mutta mä en tiedä, onko se liikaa, jos laajentaa liian laajalle, tiedätkö somea, vaikka YouTube. Että jos olla kaksi erillistä kanavaa, kun mä voin helposti tehdä fitness-kanavan, vaikka se lähti nollasta, fitness-kanavan ja haastattelukanavan. Et se on iso osa, mikä mulla on ollut mielessä pitkään. Mutta just se, että ne on haastattelut on ollut ihan hauskoja tehdä tähän mennessä. Mutta just Voin tehdä enemmän fitness-kontenttia ottomasti, kun se on iso osa mun elämää, että mä käyn koko ajan treenaamaan tai päivittäin melkein treenaamaan sen koko ajan, mutta et ehkä enemmän sitä fitness-kontenttia sen avulla sitä näkyvyyttä, mutta sekin on aika, että kuinka moni Suomessa edes seuraa fitness tai siis fitness mä en tiedä sitä tarkalleen. Et se on mun aika vaikea, ehkä vaikea, mutta vaikeampi lähteä siitä kautta pelkästään, että huomannut, että ei se ole niin paljon näkyvyyttä myöskään, mutta pitää vaan tehdä sitä, mistä nauttii, niin mä haluan myöskään tehdä semmoista, missä mä nautin ollenkaan. Mutta just, et Millä tavalla no, mä on, lähtien... ainakin fitness, oha, on ainakin fitness, onhan siinä ainakin kymmeniä tuhansia ihmisiä, jos miettii sitä nischeä. Niin, ja on niin. se kuitenkin nyt jonkun kokoinen. Joo, ehdottomasti. Et se on vähän vaikea, kun haluaa kuitenkin olla iso vaikuttaja, mutta riittääkö se, että tekee pelkästään fitness-kontenttia sitä varten, en ole ihan sitä varmaan Suomessa, että voiko sillä pelkästään menestyä. Mikä, mikä sulla on muuten syy, tai osaako sä vielä itse hahmottaa, että mistä se sun halu olla iso vaikuttaja tulee? Tämä voi vähän haastaa, hmm. ehkä vaatii vähän itsereflektioa, ja, mutta onko tuo semmoinen, mihin on, miettinyt? Tai en ole kyllä nyt miettinyt ollenkaan, kun kysyit. Hyvä kysymys. Onko se vähän niin synnynnäistä vai mistä se niin hmm. tulee? En tiedä, se on ehkä osittain myös sitä, että isompana vaikuttajana on isommat mahdollisuudet tehdä kontenttia. Et mä en ole ihan sata, osaa kunnolla vastata tuohon kysymykseen, mutta se, että on isompi, vaikuttaa meidän, että on isommat budjetit kaikessa. Että kuvitellaan, mä tein nyt Mystery boxi videoita, niin ei mulla ole iso budjetti. Hyvä, siinä on niin ei se ole budjettina. Ja mä joudun myymään niitä bokseja oikealla hinnalla, 20 euroa esimerkkinä. Niin jos mulla olisi iso budjetti, niin boksit olisi ilmaisia. Ja siellä olisi joku kuulokkeet ilmaiseksi sulle. Niin sehän on mun mielestä paljon huikeampaa, että voi vaikka antaa jollekin jotain ilmaiseksi, että pyytää sitten 20 euroa, vaikka ne kuulokkeet olisikin 60 euroa. Et se mun mielestä mahdollisuudet siinä, että on iso vaikuttaa, on ihan erilaiset, kun sä voit tehdä sitä täyspäiväisesti. kyllä sä voit tehdä sitä vaikuttaa vaikuttajan täyspäiväisesti, mutta jos sä oot pienvaikuttaja, tienat somesta kolme tonnia, niin sitten käytät sun kuukauden palkan siihen, että sä annat jonkun vaikka just kuulokkeen, vaikka tuotet, monta tuotetta, monta tuotetta jollekin henkilölle, eri henkilöille. Niin ei se ole sama asia kuin isona vaikuttaa, ja tienat vaikka, en mä tiedä mitkä on iso lukuja Suomessa, mutta vaikka kymmenen kuussa annat siitä niin kuin kaikille kuulokkeet, niin ei se ole sama asia enää. Et siinä mielessä... Tuolta lähtökohdalta. Mutta mä en osaa kyllä suoraan, toi vähän huono vastaus, vaikka sanoo. Mutta suoraan mä en osaa kyllä sanoa, tuohon, mikä halu siinä on olla iso vaikuttaja. Mutta ainakin tiedän, pystyn siihen. Se, se, ei ole siitä kiinni, mutta... Niin ne no tuo mahdollisuuksia enemmän. Niin, se siis on aika hyvä vastaus, mutta just ehkä en sano sitä ykkösenä. Mutta se oli aika, mikä tuli mieleen nyt. Niin... Mut... nyt mä ollaan meidän kotiin ja mietin tota pimeässä huoneessa koko illan, niin tuun ensi kerralla uudestaan. Jep, jep. Oli ihan hyvä kysymys. Ajatteleeko se muuten, että sun vaikuttaja niinku Fabian Ronkainen ja sitten yksityishenkilö Fabian Ronkainen, on, onko ne sama asia vai onko ne kaksi eri asiaa? Kyllä mä koen, että ne on ainakin vielä kaksi ihan eri asiaa. Kun en mä jaa somessa vaikka mun mistään työasioista, ei kukaan tiedä, missä mä on töissä. Hyvä, jos mun kaverit että no, kyllä ne tietää. Mutta niin en mä jaa mistään työasioista, en mä mun niin kumppaniasioista, en mä jaa mun, no siinä tasolla, en mä jää, missä mä asun, niin yksityisasioita. Että kyllä ne on vielä tässä vaiheessa yksityisiä, mutta kyllä mä koen, että mä haluan, että ne on aika avoimia tietyn pisteen jälkeen. Että tietysti kaikilla on yksityisoikeus niin tiettyihin asioihin, mutta haluan myös, että on semmoinen suhde niin seuraajat, en mä haluan valehella. No en mä koe, että se on myöskään valehtelu, että ei kerro kaikkea, kun on oikeus olla yksityiselämä. Mutta mä haluaisin, että kaikki niin kuin, tuntee mut ja että mä tunnen mun seuraajat, että niin kuin, tietää, kuka mä oikeasti oon. Kun ei kukaan nyt, niin kuin mä voin suoraan sanoa, mä veikkaan, että jos, jos mun seurat katsoo tätä, niin että varmaan tiedä, kuka mä oon. Niin kun tuntuu vähän olot sanoa noin. Mä oon niin, Fabiak kuin Ronkainen, mä oon 22-vuotias, no aina mitään mitä yli tietää, käyn salilla. Että en mä oo sitä että mä puhun tästä, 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 mitä mun käy menneisyydessä, mitä mun käy nykyään, mitä on menossa. Et se on vähän mielenkiintoinen aihe, mutta kyllä mä ehdottomasti haluun, että mä niin oisin avoimempi. Mutta se vaatii vaan sitä ehkä enemmän aikaa ja sitä, että niin on valmis ja ottaa sen askeleen. että se on aika iso askel mun mielestä ehdottomasti. Ja se vaatii myös sitä myös ihmisiltä sun ympärillä, että ne haluaa olla somessa. Että se voi olla sillä, että hei, tuupa mun videolle nyt, että nyt kun vaillaan tämmöistä ja tämmöistä, että pitää olla semmoisia ihmisiä myös ympärillä. Et avoimuus on tärkeä, missä vaan, mutta se vaan vaatii aikaa. Et tai rehellisyys on mulle niin tärkeä asia, mutta ei se ole myöskään epärehellistä olla puhumatta jostain. Jep, jep. Mutta toi on ehkä yksi, mitä, tai kun on itsekin miettinyt, että mitä kaikkea haluaa sanoa. Ja. Ja tähän mennessä on sanonut niin kuin tosi vähän. Ehkä niin kuin silloin täällä on aina livoittelee semmoisia niin snippettejä niin vähän niin kuin omista asioista, mutta jos vaikka joku kuuntelee yhden jonkun meidän jakson, siellä vielä niin kuin, se saa välttämättä yhtään mitään Ää. käsitystä vielä Mutta sitten jos on kuunnellut ehkä sata jaksoa meiltä, niin sitten ehkä alkaa olla niin kuin käsitys. Mutta mut just se, että on mahdollista tehdä tosi paljon kontenttia ja periaatteessa niin kuin tuoda itseään tosi paljon esiin, mutta samaan aikaan niin ei tuoda ja jättää tosi vahva yksityisyys. Mutta tuntuu, että toi on yksi semmoinen, mitä ehkä moni ei tajuu. Että miten paljon on mahdollista tehdä somea ilman, että oikeasti kertoo yhtään mitään niin yksityiselämästä. Joo. Ja se on ihan totta. Siis musta tuntuu, että mä, niin, kuin, niin kuin mä sanoinkin äsken, en mä tiedä tunteeko nämä katsojat mua oikeasti. En usko, että tuntee. Et jos joku tapaa, mutta mä oon aika samanlainen somessa, mutta en tiedä niitä asioita. he sulla on varmaan sama, että en tiedä, kuinka sun seuraajista kat, niin kuin oikeasti tietää niitä asioita susta. Ei varmaan niin. ihan melkein kukaan. Niin, niin että se on aika mielenkiintoista, voi olla vaan melkein kasvoton somessa, jos haluaa, jos niin voi sanoa. Että teetkö sä muuten podcastien lisäksi mitä muita someja, kuin paljon? Tai teettekö sitä yhdessä? Öö, no siis, mä oon ehkä aktiivisin tuolla Twitterissä sitten. Okei, okay, joo. Et sillä mä niinku kommentoin kaik, niinku mitä nyt ajankohtaisia asioita on ja mitä sieltä mistä siellä puhutaan, niin välillä en osallistunut sinne. Mutta hyvin vähän niinku No TikTokia mä joskus tein niin muutamia videoita, kyllähän ne veti ihan hyvin, mutta mä en ole siihenkään saanut semmoista. No aika on yksi, koska me tehdään tämä kaikkea niin tuotantopuolta ja niin kuin, tämä niin podcastin tekeminen ja sitten kaikki, kun me tuotetaan kanssa siis, niin firmoilla ja muille niin podcasteja, mikä on tavallaan se meidän niin bisnes, niin se vie niin paljon aikaa. Et se niin aika on yksi, mutta myös se, että mä en ole ehkä vielä keksinyt semmoista konseptia tai tapaa, millä saisin sillä nopeasti, säännöllisesti jotain sieltä tehtyä. Kai se olisi, tai kyllä se olisi hyödyllistä, niin jos me mietin tämän podcastinkin kasvamisen niin. kannalta. Niin, kyllä mä uskon, että TikTok, seuraajat ihan, tai TikTok-seuraat ihan mielenkiinnolla että sun podcasteja. Joo, kyllä, kyllä. Ja kyllä se olisi, jos siihen keksisi jonkun tosi hyvän, niin mm. kyllä se, se, varmasti olisi hirveän niin iso boosti kanssa. Joo. Voisi mä kysyä, kun sanoit tuosta Twitteristä, niin onko sulla mielipiteet tuohon sananvapauteen? Nyt käy nyt Twitterissä leviää ilon Maskin takia. Onko uh, se, ilon sanotaanko se tai sanoa eri joo, tavalla? Mutta. no ilon Musk, joo. Niin, että mielipide vai siitä, että niin Muskin osti ja kaikki no, No, niin. No ei, siis mun mielestä sitä on ollut ihan hauska seuraa. Niin. Se on ihan niin virkistävää ja raikastavaa ollut. Että nyt tavallaan Musk otti sen haltuun ja nyt sieltä paljastuu paljon asioita, mitä me ei aiemmin ehkä voitiin epäillä mutta nyt ehkä me saadaan tietoa jotain, just on tämä Twitter Files, mistä varmasti tullaan tekemään kans oma podcast-jakso. Mutta kyllä mä oon siis tosi pro kannattaja ja niinku sen näkemyksen, että sitten sit ei, ole mitään haittaa, että mahdollisimman paljon näkemyksiä pääsee niinku julki. Ne, ja mä, mä, en usko siihen, että pystytään sensuroida niinku jotakin, että jos jollekin mielipiteelle on ikään kuin kysyntää oikeasti, jos sä sensuroit ne jostain paikasta, niin sitten ne menee johonkin muualle ne. tavallaan niin kuin leviämään. Mm. Et, joo, mä oon ka mielenkiinnolla seurannut ja olen sitä mieltä, että se on ollut niin kuin hy hyvä niin kuin raikas tuulahdus, kun maski osti Twitterin. Joo, ehdottomasti. Että just se, huomaa, että sananvapaus on niin kuin semmoinen ehkä katoava vielä, mutta pikkuhiljaa niin kuin häilyvä monessa somealustalla, mutta nyt vaikka Twitteri, niin ei vaikuta siitä, että siellä katoisi, ollenkaan se sananvapaus, niin se on mielestäni aika iso. Vaikka mä itse Twitterissä, ei mulla ole sellaisia asioita, mitä me sinne jakaisin, semmoisia controversial asioita edes, mutta just, että mun mielestä on huikeaa, että jossain alustalla edes pystyy olla edes avoimesti kuka vaan, ihan kuka vaan. Joo, ja kun kyllähän, siis no, no YouTubeskin on näitä, että tota, no meillä esimerkiksi oli yksi jakso, kun siinä oli otsikossa niin kuin uusi maailmanjärjestys. Joo mikä on siis semmoinen olemassa oleva salaliittoteoria, mutta se on myös ihan niin kuin tämmöinen akateeminen termi. No. Ja me ei tavallaan niin kuin, siinä oli Alpo ja Timo Soini. No. Niin, tota me niin kuin, se ei liitty mitenkään sen salaliittoteoriaan, mutta sitten se niin kuin siitä vedettiin noi niin kuin mainosrahat pois. No. Niin kuin sen takia. No sitten me saatiin ne jonkun kuukauden tai jonkun päästä takaisin, kun me oltiin laittu YouTubelle viestiä ja no. niin kuin tsekannut sen. Mutta et meillä ei ole onneksi käynyt sitä, kun mä tiedän sitäkin, että joltakin on myös poistettu niinku videoit, kun sisältää jotain niinku väärin joo, jottuja. Joo, mäkin on nähnyt sitä aika paljon, että tulee joku bänni ja sitten yhtäkkiä lähtee tilikin alta. Mm. Et sitten tämä jonnekin, mikä rumble on ollut aika suosittu ymmärtääkseni, nyt tietyn henkilön siirrettyä sinne, niin se on räjähtänyt, mutta just, että... ja eikö TikTok, TikTokissa on kanssa se shadow banni aika yleinenkin? Joo, mä en tiedä, kuin paljon mä itse uskon ihan shadow banni. välillä tuntuu, että ne ei vaan näkyvyyttä, se kontentti on huonoa, että onko sitten sitä enemmän vai ei, mutta Monet tykkäävät, että mun on sadon sun kontentti <laughs> vaan on roskaa. Et. Mutta se riippuu vähän, että on se oikea juttu. Varma. Kukaan ei kattonut mun vlogia, missä mä harjasin hampaita ja keitin kahvia, <laughs> mutta shadow <bannattu. laughs> niin, no just ton Sen jos vitsailet. Väli tuntuu, että se on tosi väärinkäytetty termi. Että jos sun kontentti on vaan huono, se on huonoa. kyllä meidän kaikilla on huonoja postauksia, ei siinä ole mitään. Että on ihan mielenkiintoinen aihe. En ole itse perehtynyt siihen tarpeeksi, kun en ihan On varmaan onko se oikea juttu vai ei. Mutta justin sait TikTokissa on aika matala kynnys siihen, mitä sinne saa postaa ja ei saa postaa, että ne kyllä ottaa sen alas tosi nopeasti, tuleva vapaudutuksia sieltä putkeen ja tili jonkin kiinni jo, että se on vähän, ei nyt ehkä hiljentämistä, mutta ihan mielenkiintoista. Se, se tuli TikTokista mieleen, että siitä on just lukenut, että sehän on Euroopassa erilainen ja Euroopassa ja Jenkeissä niin täällä se niin puskee vähän erityyppistä sisältöä, niin periaatteessa vähän semmoista niin roskasisältöä enemmän tai siis semmoista, niin mikä, tästä on siis ollut ihan niin kuin no. artikkeleita muita, niin kuin semmoista vähän, niin mikä pyr, niin pyrkii, voisiko sanoa, heikentää, tai siis semmoista niin sisältöä, mikä niin kuin, ei ole periaatteessa hyödyllistä ihmisille, kun sitten taas Kiinassa se puskee just semmoista niin koulutuksellista, niin, semmoista, mistä joo. opit ja niin tätä, että sekähän, TikTokkin on niin kuin kyllä, kun siellä on kiinalainen omistus, niin... niin. niin mistä johtuu, että se puskee meille semmoista heikompaa, heikompaa kontenttia niin sanotusti. Niitä voisi olla tosi addiktoivaa ja sillä mm -hmm. niin. Kuin hyvää kontenttia, mutta just se, että mitä siitä niinku pitkä niin. käteen. Niin... ei mitään. <laughs> tai siis, ehkä jollekin jää, mutta musta ei ihan tunnu siltä. Mutta sekin riippuu, että mitä itse katsoo, kun sitä se myös suosittelee osittain. Juu, juu. se on myös iso osa sitä, että jos katsoo vaan tai mistä naiset tanssii, niin se näyttää vain semmoista. Et jos katsoo vaan jotain opettavaa, niin se näyttää vaan semmoista. Et se on, on iso osa sitä. Mutta... Mä, mä itse nyt katon sieltä lähinnä vaan tota, iltaisin tota, noit asmr livei Mä laitan sen, kun se, se, on jo oppinut, että mä illalla niinku, nyt on kattonut, niin sitten kun mä melkein avaan sen, niin se melkein heti tarjoaa siihen jonkun ja sitten mä ne. laitan vain ennen nukkua, menen vaikka kymmeneksi minuutiksi. Joo, no yllättävän suosittu noin asmr livet Mä en tiedä, onko siinä joku semmoinen outo juttu taustalla, miksi ihmiset niitä katsoo, mutta kyllä ihmiset tuntuu nauttivan niin ihan muutenkin vaan. Joo, mä siis laitan sen just sillä lailla, mä en niin välttämättä katso sitä ruutua, Joo. mä en vaikka makuulla ja sit se on siinä vieressä, sit kuuluu sitä, niin tulee ihan rajoittava fiilis. Niin. Joo, joo. Mutta joo, olisiko meillä tämä jakso paketissa? Tuleeko sinulla vielä mitään? Me ollaan jo tässä yli tunti Ei, ei mulla on enempää. Mun mielestä oli ihan chillii jutella, hyvä jutella. Eka kertaa podcasti, mun eka kerta itse asiassa tämmöisessä, niin tuntui hyvältä. Joo, painetaan tälle, painakaa peukkuun, että saadaan hyvät tota, katsojaluvut ja sitten, sitten totta kai kuuntelijaluvut Spotify ja muualla. Mutta tota, joo, kiitos Fabian sulle vierailusta. Yes, kiitos, että sain tulla tänne. Se on ihan huikea mahdollisuus mulle ehdottomasti. Yes, ja me nähdään sitten seuraavissa jaksoissa ja ei muuta kuin moi moi. Let's go.